Hei, olen Jyrki Kemppainen ja työskentelen täällä eduskunnassa hovimestarina. On ollut talossa tosiaan puolisen vuotta, vähän reilu. Viime elokuussa muutin tänne ja sitten toimin täällä kokoustarjoilujen esimiehenä sekä vastaan puhemiehistön kokonaisuudessaan tarjoilusta siellä. No kyllä mielenpainuvinta tässä puolessa vuodessa on ollut viime syksynä, järjestettiin diplomaattipäivälliset, mitkä on kerran 4 vuoteen, niin niiden hoito ja organisointi yhdessä meidän tiimimme kanssa, niin se ehkä on tässä puolessa vuodessa ollut mielenpainuvinta. Toki myös tietysti valtiopäivien avajaiset ja sitten uuden presidentin virka-astujaiset. Kohtaamisia talossa on monenlaisia tosiaan. Täällä on erityinen henki. Ihmiset tervehtii toisiaan riippumatta missä asemassa tai missä työtehtävässä täällä ollaan. Tavataan tuolla alakäytävillä ihan missä vaan, kaikki tervehtii toisiaan. Ja tämä on niin kuin ylpeyden aihe monelle olla töissä täällä, varmaan kaikille. Ja kyllä kohtaamisia myös sitten jatkuvasti tulee todella paljon, tavataan erilaisia ihmisiä. Toki tuttuja edustajia ja oma talonväkeä, mutta vierasryhmiä myös käy huomattavan paljon meillä täällä vieraana ja heidän kanssa toimitaan sitten parhaan mukaan. Itse aloitin kuorimalla vanhainkodissa perunoita niin 13-vuotiaana kesätyö ja siitä se sitten lähti, että 30 vuotta tuli valmistumisesta viime vuonna ja pitkä tie on kuljettu kyllä tähän pisteeseen sitten, mutta uusille tulokkaille niin heille kovasti tsemppii kyllä tähän, että mielenkiintoinen ala, mielenkiintoisia työpaikkoja on kyllä tiedossa ja voisi sanoa, että jos on mitään mahdollisuuksia niin uusien alalle pyrkivien, niin menkää ulkomaita myöten kokeile kaikki mahdollisuudet. Maailma on auki teille.